se ongelma. Voinko me käydä tämän loppuun, tämän niin, mallin? Säästetään nämä kommentit nyt keskusteluun jo. Sopii. Okei, eli no, kertauksen vuoksi, eli EKP kykenee rahoittamaan jäsenmaita. Pankista aletetaan niin kuin tehdä stressitestit, aletaan alas kirjaamaan tappioita. Ja mikäli tarvii, tai jotta ei estettäisi koko pankkijärjestelmän romahdusta, vaan pyritään säilyttää pankkeja siihen tehtävään, mihin ne on luotu, eli rahoittamiseen, niin tätä mekanismia käytetään niiden pääomittamiseen. Ja koska tämä mekanismi rahat tulee näiltä jäsenvaltioilta, niin se tarkoittaisi myös, että pelastetut pankit siirtyisi veronmaksajien omistukseen, eikä silleen niin kuin nyt, että annetaan rahaa ilman mitään korvauksia siinä. Ja kolmanneksi otetaan käyttöön Euroopan investointipankki, jolla on rahaa 2 kertaa enemmän kuin Maailmanpankilla. Ja se ongelma on siinä, että Euroopan investointipankki osallistuu, siinä on kirjattu perusteet, mihin tehtäviin se osallistuu, on kaikkea infrastruktuurin rakentamista, vihreitä teknologioita, työllisyydestä, hoitamista, palveluita ja niin edelleen. Että mitkä sen niin kuin laissa kirjatut roolit on. Ja se osallistuu aina 50-50 rahoituksella. Mutta tällä hetkellä ongelma on se, että koska millään valtiolla, ei edes Suomella, joka on näitä ylijäämävaltioita, ei ole löysää tarpeeksi, niin tämä Euroopan investointipankki niin kuin makaa käyttämättömänä. Ja sen lisäksi, että kun se rahoittaa, niin EKP tulee mukaan, ja kun tänään esimerkiksi on sanottu, tai kuulin uutisen, että eurobondeja tarjotaan ratkaisuksi kriisiin. Meillä on käyttöä eurobondeja yhdessä EKP:n ja EIP:n kanssa saadaan aikaan näitä investointeja, joilla pyritään sitten niin kuin takaamaan työllisyyttä, ostovoimaa, talouskasvua, hyvinvointia ja niin edelleen. Eli tämä ratkaisumalli menee niin kuin näiden puitteissa, ja tämä on sellainen ratkaisumalli, jossa ei oteta huomioon sitä, että vaan romautettaisiin joku tai että yhtäkkiä alettaisiin tekemään toisenlaista politiikkaa, vaan tässä mennään niin kuin niissä puitteissa, jossa koko Eurooppa tällä hetkellä on. Ja pyritään niin kuin tekemään politiikkaa, joka vastaa niin kuin pidemmällä aikatähtäimellä tarkoituksenmukaisesti myös niin kuin veronmaksajien ja ihmisten tarpeisiin. Mutta tämä nyt on hyvin, tämä on nyt yhteislaissiin tiinistettynä tämä niin kuin toisenlaisen, ja tämä on niin kuin lähtökohtia, että teknisesti tämä kaikki, se vaatii hyvin, että miten ne eurobondit lasketaan liikkeelle, miten tehdään velkoja uudelleenjärjestetty maiden keski ja niin edelleen. Niin tämä on hyvin karvalakki malli siitä, mutta voidaan keskustella tietenkin, mutta tämä alustus koski sitä mekanismia. Ja sitten mä luulen, että nyt keskustellaan aika paljon tästä niin kuin mun esittämästä mallista, mutta totta kai siitäkin voidaan keskustella tai siitä, että kuinka tarkoituksen mukaan ja kuinka paljon ongelmia se sisältää. Kysyksiä tuosta siitä. Missä lainsäädäntövaiheessa? No hei, vielä. Miten se etenee se vakausrahasto? Mitä muuttaa lisäsopimusta siis? Joo. Eli mekanismi, miten se etenee? Ai lakiteknisesti? Joo. Miten se nyt menee? Siis nyt hallitus on esittänyt, että se niin kuin hyväksytään se lainmuutos, että kirjataan Suomen lakiin, että sitä voidaan muuttaa. Mutta mä en tiedä proseduurina, miten niin kuin Lissabonin sopimus muuttaa, että en osaa sanoa. Mutta tällä hetkellä jokainen tukipaketti, jokainen huippukokouksen päätös, jokainen niin kuin toimenpide, mikä tulee väliaikaisesta rahastolta tai mekanismilta, pitää hyväksyä erikseen parlamentista. Se on hidas prosessi, mutta jos kaikki menee hyvin, niin 2013 vuoteen mennessä. Tämä neuvostelu on sitten komissioiden parlamentilla? On, kaikki. Hei, vielä tuota loppuun tähän, niin kuin kiitän. Sitten tämmöinen mainos, kun vastapainoita tulee toivon mukaan ensi kuussa tai viimeistään marraskuussa, niin on kirja, kurssi kohti konkurssia, ja siinä on 8 analyysiä tästä niin kuin 2007-2008 vuonna alkaneen kriisin niin kuin jälkimainingeista tai mitä on tapahtunut.
Ja tässä on erilaisia analyysejä siitä, että kuinka pitkät niin kuin historialliset juuret tällä kriisillä on. Siinä on, on teoriaa, sitten niin kuin sellaista laajaa ajallispaikallista analyysiä ja sitten lopussa olevia niin kuin tällaisia poliittisempia kirjoituksia siitä, että miten kriisi ratkaistaan. Mutta ei tässä muuta. Okei. Kiitos, että sitä on.